Morjesta. Mä oon Puskan Anssi. Mä toimin Intoseinäjoki Oy:ssä kiinteistöpäällikkönä Intoseinäjoki Oy:n omistamissa kiinteistöissä, eli tässä teknologiakeskus Seinäjoen Framissa ja Rytmikoria. Joo, ja mitä kiinteistöpäällikön tehtäviin nyt sitten kuuluu, niin kirjohan on aika valtava, mutta lyhyesti sanottuna ehkä niin kuin näiden kiinteistöjen tekniikasta ja turvallisuudesta vastaaminen, energiatehokkuus, kilpailutan projekteja, hankkimista on aika paljon, pitkän sitkeitä julkisen puolen kilpailutuksia. Sitten energiatehokkuus on yhtenä merkittävänä tekijänä tässä ja nuo tilamuutokset. Ylipäätään se, että kiinteistöt toimii, ovat turvallisia ja terveellisiä, niin se on tässä hommassa kaiken ydin. Ja missä mä nyt sitten olisin hyvä, niin ehkä mä voisin nostaa esiin tämmöisen projektin johtamisen asioiden takapiruna toimiminen, niin ehkä sellainen voisi sitten olla se oma vahvuus, että saadaan oikeat ihmiset oikeisiin paikkoihin oikeaan aikaan. Ja no mistä mä sitten innostuisin, niin ehkä hieman olosuhteiden pakostakin, niin näistä energian hintojen nousuista, niin tämä energian tehokkuuden parantaminen, energian säästäminen, niin se on ehkä semmoinen asia, mihin tullaan ensi vuonnakin kiinnittämään huomiota, että löydettäisiin ratkaisuja energian säästämiseksi ja sen käytön tehostamiseksi.